Stay with me. Morjesta. Ja tämän videon aihe on Zone GT. Zone GT siis. YouTubessa mun mielestä Zone Plays. Elikkä Zone on aika iso skämmeri. Mennäs vaikka sen yhteen entiseen maahan. Zeta Suomi. Se pyysi, että ketkä kaikki ostaa näitä adeja. Tää on nyt suunnilleen. Elikkä ketkä kaikki ostaa adeja. No, sitten me ostettiin parin kaverin kanssa adit tänne ja mä maksoin 60 VL. Ja normi oli kuulemma jotain 70. Ja sitten se sanoi, että olkaa hyvä adeista ja sitten kun se myy tän maan, niin se antaa meille vähän refundia, eli pari vielä takas plus uuteen maahan adit. Sitten kun me keskusteltiin sen kanssa jälkeenpäin, niin se sanoi, että ei me sovittu mistään refundista, joten ei takas yhtään VL:iä ja ehkä uuteen adit. Se on nyt tehnyt, kun se myy ton, niin Y-Suomi, niin sanoi, että uuteen maahan. Ja tää on sen uusi maa, uusi tällainen Suomi-maa. Se on se sanoi siis, että tänne adit. Nyt se sanoi siis, että ei. Ja sitten Roni Allan on häkätty. Ja se on nyt Roni Alla. Täällä on se maa. Ja mulla on adit. Täällä näissä. Sitten toi Zone GT skämmäs Ronilta 65 VL. Ja multa se skämmi siis se 60, eli saa se. Sitten Zone trollaa. Mä otin tän maan vähän niin kuin todisteeksi. Aika moni mun kavereista ja muutenkin niin kuin ihmisistä oli täällä semmonen aika kun Zone piti täällä Dropgame silminnäköisesti JK6K tämän. Ja sitten lukekaa niitä rauhassa vaan. Mä voin lukea. Hän sanoo, että refund, tai vähän refund plus uuteen maahan asses, jos myy maan, mut ei. Älkää ostako Zonen maihin asseseit, koska hän kestää. Ja tää on totta. Kestään NS-famouksesta on vähän niin kuin, tiedättekö siis, vaikea uskoa, että se on scammer, mutta aika moni on. Tai no ei sillä moni, mutta jokut on. Ja älkää ostako kellekään asseseja, jos ne maksaa 20 VL enempää. Koska 20 maksaa. Mutta älkää ostako, koska ne on aika lailla huijauksia. Ja sitten mulla oli yksi tai sellainen, että miksi famoukset haluaa niin paljon adeista, jos ne on niin rikkaita. Niin että tää pani. Ja se piti tällä Dropgamea. Elikkä todellakaan ei vois uskoa esimerkiksi Zonesta. Se tekee siis sieltä skämmittiin 9 DL. Se peli ihmisten kamoja sen takia, koska se haluaa niitä takas. Ja nyt kun se sai vähän VL:iä joltain,
Niin nyt se on pitämässä joku 50 VL:n kiven, ei 5, en mä tiedä, joku 150 tai jotain 50, en mä tiedä, sellaista jotain kiveä. Niin. Joo. Mutta jos sä oot samaa mieltä ja tiedät, että se on skämmää, niin voisit sä please tykätä tästä videosta, toivottavasti tilaisit. Mutta hei, tässä kaikki. Tilatkaa Roni Hanna YouTubesta. Ja se on kova. Menkääs tilaa, ei mulla muuta.